Ton kullin näkyy. Miten niin? Mitä? Se on tämmöstä heilu. Mitä? Se on lisännyt Deadpool-skinille. Kyllä se nyt on ihan niinku hormonelli. Vittu. Hormonillinen. Nuudelinellipää. Nuudelinelli. Ja hullu. Nuudelinellipää. Mikä epic pesari. Mitä? Mitä? Mä ymmärrän. Siellä on shieldia! Mitä? Mä kräkkäsin tu shieldin tää lobbys vittu. Wow. Tai Eikö sitä sulla shieldi? aloitussaarella. Miro ilmaa sekin. Ei se uskalla, se on nainen. Miro pelottaa. Mä on nainen. Ei, kun se Hilda-Maria on nainen. On vain. These guys, vittu. Pälli. Kyllä. Kato, tää on peittänyt sen tolleen. Ei. Eikö ei ookaan? Oho. Ei. Äijät ei saa häviä, ei saa häviä nyt. Ei voi häviä nyt, lokin. Voi. No niin, sä oot Ginger. Aika monella. Eihän Gingeriydy sille niinku silleen, että mitään pahaa. Tai siis on, mutta ei niinku silleen. Mitä pahaa siihen mukaan? Niin, se on niinku erottuu joukosta, niinku se et niinku samalla. Onks jotain Niin, jo pahaa? totta. Onks Niin pahaa vähemmistö erottaa on aina joukosta? huono asia. On. Ei, on vaan yksi hyvä vähemmistö. Yksi hyvä vähemmistö, mitä se meillä? Yksi hyvä vähemmistö. Joo, no Gingeri ei oo yksi hyvä vähemmistöistä. Onhan. No okei, no jos nyt Se miettii. paras. Mietin niitä muita. No Miro on niinku ihan turha, mutta ylipäätään Zone VD on niinku Risto räppää ja... vittu Risto träppää ja nykyään. Oota, kun mä etin Kiri. Eikö mä etin Kiri, venaskaa. Onks Kiri nimi Kiri? Ei kun se on Pavs Klaus. Pavs and Klaus. Pavs and Klaus. Väärällä puolella. Täh. Tummalla puolella. Ei hyöhu. Ai keittiön puolella. No. Miksi sulla on Ruby? Miksi sulla on Ruby, Sampo? Miksi sä oot ostanut sen? Se on hieno skini. Joo. Mäkin ostin sun, niin se on hieno skin. Miro. Bob. The Bobs. Vittu. Toi on kyllä. Ollaan tämä Bobs. Voit mä puhua hyvä. Sormi tulee. Sormi tulee. Mäkin. Ei voi Aika hauska. Paitsi vahingossa. Salaa. Mitä venähtikin lähtee pois? Jonne oikeesti. Miro on niinku ihan vajaa. Mitä vittu? Mihin siellä? onkin? Ei tiedä. Siis Miro on niinku turhin ihminen mitä on olemassa. Niin, Ginger. Finger on paljon Semmoista syrjintää sitten. Siis niinku... Suorassa live-lähetyksessä. Mä reporttaan sun kanavan, ymmärrätkö? Vitsi. Niin sulla oli huumorin Ymmärrätkö? tajua. Ei ollut hauska vitsi. Mä en nauris. Nauris. Mikä nauris? Vittu nauris. Se vähän Ite oot porkkaa vittu. twiikkaat se vähän. Kirjaimellisesti onpa porkkana, katsotaan hiuksia. Paprika. Vitu orassi herne. No nyt vähän Miro, miksi sä miksi et sä Miro vaan tappanut ittees vielä? En tiedä. Ootaks sä niinku hyvää hetkeä vai? Toi oli niin. Kuka siellä taustalla itkää, mitä? Niin, kenen mikistä? On Niin ihan meksikolaiset lapset tai go-goatteris, kun sieltä kuuluu jotain vitu kartellia tai huutoa tai vittu vähän palohälyttyä tai se ireeniä. Ok. Ei onks tuolla vihu tuolla vuoron päällä? Viikkoa. On siellä joku. Oh. Mäkin se näytti kyllä paljon. Ai, kato linnun perät. Ei se ei muuta. Oho. Se loppu vielä. Ota teidän teet niin Tuo ei loppunutkaan. Mitä vitussa? Mä en
Se vaan toimii. Siinä oli puu edessä. Eiku Vitun sokee. Mä katon tätä FIFA-striimiä, kun mä ajetaan autoa. On kyllä aika hyvä kuski. Joku muukin voi ajaa, jos haluaa. Mitä Ei nyt mennäkään. On kaikki tryhiskin ja... Chun-Li. Mulla on Chun-Li. Teille ei muuten varmaan oo Chun-Li, että... Ei ole, kun meillä on noita. On. Onko oikeesti? Me ei ole tommosia guunaajia. Niin, me ei ole mitään goonereita. Mä en oo ostanut tätä skiniä sen takia. Sä oot ostanut sen. Mä en oo ostanut tätä skiniä sen Minkä muun takia sä sit voinut ostaa? No Koska tää oli hieno skini. Niin. Siis mä ostin joskus kutosluokalla, mä en edes tiennyt mitä se vittu tarkoittaa. Joo. Tiedät. No en vittu tiennyt. Mitään. Kuin sairaita te ootte, ajattelette heti jotain käteen vetämistä. Puhutaan Fortnite. Ja toi valkoinen ilman maski. No söpö. Mikä? Söpö. Joo varmaan sulle kun sä hävit jonkun NN. Mä en tykkää miehistä. Hypätään tosta. Tää on siinä Tää oli trailerissa. sitä trailerista silloin. Niin. Chuk-chuki. Miss? Missä on Tsukyuki? Hei Viro, täällä on Big Shell.